iltaharjoitus. Eli silmät voi olla kiinni, mutta katsoo sinne nenän juureen ja kieli on kitalaessa. Syviä, pitkiä hengityksiä. Huomaa, että sydän ja rintakehähartiat saa rentoutua. Lapaluut on aktiiviset ja istunjuut kasvaa juuria kohti äitimaata. Häntaluu saa tipahtaa sinne istuluiden väliin ja se rentouttaa sun alaselkää ja aktivoi sun napaa ja kylkiä. Ota syviä pitkiä hengityksiä ja anna koko päivän valua pois. Anna hermoston rauhoittua ja mielen rauhoittua. Tämä meditaatio on pitkälle iälle. Ja kun hengitys alkaa pidentyä ja syventyä, niin myös ajatukset alkaa rauhoittua. Päästä irti kaikesta siitä, mitä päivässä on tapahtunut. Siivilöi siitä se positiivinen, jonka haluat säilyttää omassa itsessäsi, omassa sydämessä ja sielussa kiitollisuudella ja positiivisuudella. Sellaista, jota haluat viljellä ja kasvattaa enemmän omassa elämässä. Pitää mukana. Ja samalla voit antaa itsesi siirtyä siihen illan lepoon. Viimeiset 15 sekuntia. Ota syvään henkeen sisään ja syvään henkeen ulos. Ja tuo kämmenet niin, että peukalot koskettaa yhteen. Huomaa elämän viivat, huomaa kämmenet. Anna katseen mennä nenään ja se on ihan vähän auki se katse. Voit katsella kämmenistä etäälle tavallaan sen toiselle puolelle. Hengitä syvään, pyöreistä huulista sisään. Ja pidätä sisällä 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja ulos hengitykset. Pidätä hengitystä ulkona. 1, 2, 3. Hengitä sisään. Hengitä ulos ja samalla mieti sa, ta, na, ma. Pidätä hengitystä ulkona. 1, 2, 3. Hengitetään sisään. 1, 2, 3, 4. Pidätä hengitystä. 2, 3, 4. Ja sitten 4 laskulla ulos. Sa, ta, na, ma. Hengitä sisään suun kautta. Pidätä 4. 1, 2, 3, 4. Ja ulos hengitykset. Pidätä hengitystä ulkona. 1, 2, 3. Hengitä sisään.
Pidätä hengitys. 1, 2, 3, 4. Sa, ta, na, ma. 4 hengitystä ulos. Pidätä henkeä ulkona. 2, 3. Hengitä suun kautta sisään. Pidätä, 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 pidätä. Pidätä ulkona. 2, 3. Sisään hengitys. Ja anna vähitellen hengityksen pidentyä ja pidentyä, täyttää vatsan ja ne keuhkot sieltä takaa alhaalta selästä. Pidätä hengitystä. 1, 2, 3, 4. Ja ulos hengitys. 4 ulos hengitystä. Sa, ta, na, ma. Mielessä mietitään sitä mantraa, kun hengitetään ulos. Sisään hengitys. Pidätä. 2, 3, 4. Pidätä ulkona ja sisään hengitys. Pidätä, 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 pidätä. Ulos. Sa, ta, na, ma. Pidätä ulkona. Sisään hengitys. Pidätä, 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 pidätä. Sisään hengitys. Pidätä hengitystä. 3, 4. Ulos hengitys. Pidätä ulkona. 2, 3. Viimeinen kierros. Pidätä, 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 pidätä. Ja pidätä ulkona. 2, 3. Hengitä sisään nenän kautta. Pidätä hengitystä ja tee juurilukko. Ahannu sukupuolielimet ja napa. Ulos hengityksellä voit tuoda kämmenet polville. Kämmenet ylöspäin, silmät kiinni ja tunne miltä tuntuu. Anna rauhan levitä jokaiseen lihakseen, jokaiseen soluun, mieleen, sieluun. Hyvää yötä.